Hello! Moikka! Mä olen Iida. Mä oon Saara. Ja me perustettiin nyt tämmönen yhteinen blogi. Tai no siis mulla on ollut aikaisemminkin blogi. Tai no on edelleenkin. Mutta nyt me perustettiin yhteinen. Ja mä kerron mitä me tehdään sinne. Joo. Me tehdään yhteisiä videoita varmaan aika paljon, tai no jonkun verran. Joo. Ja sitten ihan tällaisia normipostauksia vuorotellen tai yhdessäkin tai jotain. Joo. Sitten ne aiheet yleensä on niinku muoti, vaatteet, ostokset, hiukset, niinku miten... Mikä se on? Just ja laitto niinku. Just ja laitto. Sitten niinku perus mitä on tehnyt päivällä. Ja sitten valokuvaus, koska se on niinku meidän yhteinen harrastus. Joo. Ja jos me kerrotaan sitten itsestämme tai niinku kysymyksiä. Me ollaan tehty nyt sellaisia ihan peruskysymyksiä, niin voit esitellä vähän itsemme. Joo. Niin. Iät. Mä täytin tänään 15. Jee. Kiitos. 5 kertaa ainakin. Joo, ja mä oon 15 ollut jo kauan aikaa. No, mun perheeseen kuuluu mun lisäksi äiti, iskä, mun pikkusisko ja pikkuveli. Ja meillä on koira, jonka nimi on Kerttu. Okei, mun perheeseen kuuluu mun lisäksi iskä, äiti ja mun isoveli. Ja meillä on lemmikkejä, koska mä oon allerginen tosi monelle eläimelle. Joo, ja kuka on paras kaveri? Iida. Mulla ei ainakaan Saara. Me ei ole oikeesti missään välissä. Joo. Ei olla. Ihan säällistä on ton kaveri. Joo. Koska Saara nyt on vähän tommonen. Kiva. Saara on mukava. No niin, kiva. No niin, meidän pitää olla näin koulu ja luokka. Niin, koulu ja luokka. Tule tänne. Mä oon Karan koulussa, niin kuin Iidakin, ja mä oon 9A:lla. Ja mä olen 9F:llä. Mä harrastan tällä hetkellä huiluunsoittoa ja pianosoittoa ja oikeastaan kaikkea musiikkiin liittyvää ja sitten valokuvausta. Ja mä oon niinku harrastanut... Niin kerro mitä pienenä harrastat. Mä oon harrastanut kaikennäköistä yleisurheilua. Saara nyt äskeisesti sanoa, kun me ollaan kuvattu tää 2 kertaa, Joo. niin niitä kuvista. Aivan, mä en sanonut, mä oon kuvataidekoulussa ollut tänne mä oon edelleenkin, mutta ei se ole enää samanlaista, mutta niinku pienenä. Ja sitten... siis mä oon harrastanut futista ja luistelua ja yleisurheilua ja kaikkea pianosoittoa ja tämmöstä. Joo, mä harrastan nyt valokuvausta ja mä voin nopeasti nyt ton kameran. Eli mulla on tää Nikon D50. Tällainen. Ja tässä on vähän pidempi. Onks tää niinku... Tää on 55-70. Joo. Ei, kun se on 18-70 ja mulla on 18-55 tossa. Niin joo, sulla on 50. Juu. Eli tämmönen. Vastavalosuojan kanssa. Juu. Niin, sit mä oon harrastanut pienenä jalkapalloa, kaikkea yleisurheilukerhoa, sit kuitenkin niin. Sit liikuntakerhoja. Mäkin oon muuten liikuntakerhoja. Joo, sitten ratsastusta, mulla on niinku oma hoitohevonen. Ja niitä oli vielä monta. Ja, mut siinä nyt tuli ehkä. No siinä tuli nyt tärkeitä. Juu. Sitten, seurusteletko? Pianosoittoa. Seurusteletko? En. Ja sitten, ja sitten seuraava pituus ja kengän koko. Mä oon 179 senttiä pitkä. Ja mun kengän koko on joku 40-41. Mä oon 167 ja mun kengän koko on 3839. Vähän vaihtelee. Joo, sitten, että mistä me tunnetaan ja kauanko me ollaan tunnettu. No me tunnetaan siitä, kun Iida tuli, oliko se vitosluokalle? Joo, vitosluokalle meidän kouluun ja samalle luokalle. Alastelle. Eteläiselle koululle. Joo, oltiin 2 vuotta samalla luokalla. Niin oikeastaan siitä tunnetaan ja ollaan siis tunnettu vitosluokasta asti. Eli 5 vuotta. Kohta 5 vuotta. Niin, syksyllä 5 vuotta. Vuotta, mä en osaa puhua enää. Et osaa. Ja niin, että mikä on toisessa parasta? Kerros. Mä voin kertoa aika. Iidassa on parasta se, että me naurataan aina ihan samalle jutuille, tyhmille sellaisille. Ja meillä on samanlainen huumorintaju ja me naurataan, niin me aina naurataan. Ei päivääkään. Joo, me naurataan ihan aina. Ja meillä on niin tyhmät jutut ja Iida on tommonen mukava. Me ollaan oikeastaan aika samanlaisia ehkä. Moni sanoo, että me ollaan samanlaisia. Nyt on tossa täällä itse asiassa nyt vähän ajan sisällä ihan sikamonen on sanonut, että me ollaan samanlaisia. Ja me näytetään samaa. Me näytetään mukaan samalta, se ei kyllä totta. Ei todellakaan. Mutta meillä on ihan eri niin, me ollaan ihan erinäköisiä, mutta kuitenkin me siis samanlaisia. Älä. Sitä me sanotaan ihan niin, älä, se on muuten meidän perussana. Älä. Saarassa on parasta just toi huumorintaju ja
sulla tommonen metriheitti. Kiva. Okei, no saadaan tommonen enkeli. Ihanaa, moi kiitos. Enkeli. Ja sitten, kerrotaanko me mitä me tänään ollaan tehty? Joo, mulla oli siis tänään synttärit ja me ollaan vietetty mun synttäreitä poikien kanssa ja Kerrotaan nyt ne parhaimmat palat ja sit laitetaan. Me oltiin meillä ja mitä me tehtiin? Me grillattiin. Tai no, meillä oli vähän ongelmia sen kanssa, koska mä en osannut käyttää meidän grilliä. Ja mä olin lähdössä kysyä Saaran naapureilta apua. Joo, no mutta ei sit sen enempää, sit me ollaan syöty. Me uitiin 20 metriä kerta 10 metriä lammessa. Minilammessa meidän lähellä. Ja vaatteet päällä. Vaatteet päällä. Mulla oli semmonen valkoinen pitsipaita. Saaran vaaleet farkut. Ja mä olin shortsit ja toppi päällä. Siellä vaan. Kyllä sellaista. Kyllä kelpas. Pystyy uimaan. Joo, sit ootas. Niin sit siellä sanoit, että siis siellä on kauheasti ilmatoja. Joo. Niin mulla oli kädessä yksi ilmatoki, tai siis mä en huomannut. Mut siis sit mä huomasin Saarelle, että tässä on semmonen Joo, toi on ilmadon jälki. kohouma, semmonen se on imenverta tosta valtimolta. Hyi, mä ajattelin, että kaikki on oikeat. Sama. Ei tommoset marot ja Sama. Mutta siis joo. Mutta on ollut kiva päivä. On ollut. Ja me laitetaan niitä, me tehdään niinku, sä teet tänään ja mä teen tänään. No mä teen varmaan joo. Niin ja mä teen. Juu. Niin laittaa vaikka kuviikin Joo. tästä Ja Saarelle tulee nyt se tauko. Niin mä menen mökille nyt juhannukseksi, joten en pari päivää ainakaan pääse kirjoittelemaan mitään. Mä en tiedä, mä varmaan lähden tonne. Ehkä mä lähden, mikä se oli, Hankoon. Hankoon Hankoon, ehkä. Mut kyllä sä nyt saat vähemmän aikaa siellä varmaan. Mä oon vähemmän aikaa, mä lähden Hankoon ehkä Antin kanssa. Ehkä. Se on ehkä. Joo, tai sitten toinen juttu, mä menen tonne Hirvijärvelle, se on Riksu lähellä. Mä menen muuten sinne riparille, mut kuitenkin niin. Joo, niin mä menen Hirvijärvelle, kun siellä on kaikkea kokoonpolttoa ja grillausta ja näin. Ja mä menen muuten Lappiin riparille, Kittilään 10 päiväksi bussilla. Riihimäelle Hirvijärvelle 7 päiväksi. Mutta On se 7 päivää. Eikä meillä muuta. ei seuraava postaus tulee maanantaina, Varmaan joo. ellei sunnuntaina. Joo. Maanantaina tai tiistaina. Niin jos mä laitan tän tänään. Joo. Mä yritän laittaa tän tänään. Joo, se tulee videolla. Eikö tän ole 21.6. on, koska tänään on mun synttärit. Joo. Mutta niin, laittakaa kommentteja ja kello on 22.18. yli 10 ja Jep. Niin laittakaa kaikkea kommenttia ja kaikkea, voi laittaa kaikkia kysymyksiä ja ehdotuksia postauksiksi. Ja Sorry. Ja ihan kaikkea. Ja me laitamme sähköpostiosoitekin tuohon, että sinnekin voi lähettää ihan mitä vaan. Ja tulee ikinä mieleen. YouTubeen ja blogiin saa laittaa kaikkea. Voi kysyä valokuvauksesta. Ihan mistä vaan voi kysyä. Ja pakko kertoa tästä tälleen. Mä ärsyttää se, kun niinku kukaan ei koskaan varmaan kysy kenenkään blokkailijat silleen, että sä et miettii se, että en mä kehtaa kysyä. Niin, siis meiltä voi kysyä ihan mitä vaan. Ja sitten kaikki on silleen, että laittaa sen kameran merkin siihen, koska se on yleinen kysymys, mutta mä nyt siihen vastaisin. Niin. Ja silleen. Mut joo. Hei, hyvää juhannusta. Hyvää juhannusta kaikille. Tasapuolisesti. Jep. Ja joo, tänään tulee sit illalla multakin. Juu. Ja mä yritän laittaa tänään. Mut viimeistään, no kyllä se nyt tulee parin päivän sisällä. Mut joo. Se tulee tänään. Tulee, niin kyllä mä uskon. Mutta ei kai muuta. Ei muuta. Hei hei! Moi moi!